Tässä on mun vanha yläaste ja tuossa vieressä onkin paikka, mihin mennään seuraavaksi tutustumaan. Eli Kempele ja Limingan yksikkö. Nyt mä pääsen tutustumaan kuljetusalaan. Siitä ensimmäisenä pitäisi löytää sitten turvavyötä päälle. Tuo aito, ottaako tää heilu tää näiden mäkien mukaan tää simulaatio? Ei mennäkö liian lähelle? Mä törmäsin. No, miten mulla meni? Se meni kyllä aivan loistavasti. Mikä tässä tai tällä alalla on parasta? Täällä pääsee näiden isojen vehkeiden kanssa hyvästi liikkeelle. Täällä on monipuolinen valikoima kaikenlaista autoja. Joo. Entä miksi just Kempeleen yksikkö? Tämä on Suomen suurin logistiikka-ala koulutusyksikkö ja täällä on paljon tilaa, kaikenlaisia vehkeitä, millä voi harjoitella ajaa. Nyt me ollaan yhdistelmäajoneuvon kyydissä. No arvaa paljon meillä on pituutta tässä. 14 metriä. 25,25. Ja tietenkin tässä vaiheessa olisi myös hyvä vasemmalla kädellä nostaa vilikkoa ylös. Kertoo sitä poistumista. Katsotaan peilistä, että hyvin se kärry tulee eikä asun kautta. Mitä jos mä kävisin tämän alan koulutuksen, niin saisinko mä sitten töitä? No ihan varmasti saisit. Että kyllä meillä vuosittain tarvitaan noin 4000 työntekijää kuorma-auton tai yhdistelmän ratta. Mutta vielä pikkuinen leikkiminen testi olisi meillä, että riittääkö fyysiset ominaisuudet. Okei, lähtään tästä. Yes. No niin, ne jotkut työtehtävät tosiaan vaatii sitä fyysistä voimaakin vähän. Niin 900 kilon kartokirjulla pitäisi saada toimäki ylös tuolta. Niin. Jarru! Ei, tällä kertaa ei. Mahdollistaa kuitenkin vähän helpommankin vaihtoehto. Ei tarvita niin todella raakaa voimaa. Nyt ollaan Limingan turvallisuusalan yksikössä. Mitä me täällä tehdään? Tänne reinataan hätävarjelua ja voimakäyttöä. Selvä. Vartija! Seistä! Kiitos korkeilla! Seistä! Ei anna patukkaa! Nyt me tehdään jotain turvatekniikkaan liittyen. Katsotaan vähän mitä. No, me yhdistellään nämä kamerat. Koitetaan saada kuvaa näkymään näistä tietokoneista. Okei. Okay. Sitten. Näin. No niin. Terve. Nyt me mennään sammuttaa tulipalo. Andreas, miltä tuntuu? No, täytyy sanoa, että yllättävän mukava. Hyvä. Osao. Kaikki on mahdollista.